Hyvää iltaa, arvon vieraa. Tervetuloa tänne. Joo. Flunssa on painanut puske päälle, mutta ei se kunnolla ole otetta saanut. Otetta saanut, että vähän on tukkone. Hengitys teissä varmaan on se. Tuntuu aina rohisepa yöllä kehot, että varmaan joku influenssa on, mutta eipä tuo vielä ole. Kovin kovasti sillan puru, että ei pystyisi, aina pystyy jotain niin heilumaan siitä huolimatta. Ja nussimollahan se lähtee sitten loppuun, jos siitä on kiinni. Tosiaan se muutto on sitten huhtikuussa ja siinä se on urakka sitten, ei voi muuta, se ei voi niinku kuvitellakaan. Mutta sen verran voin minä paljastaa, kun minä sanon sitten, että sillä tullaan jänniä juttuja sillä uudessa talossa sitten olemaan, eli siellä on sitten uima-allas. Saana-osasto, niin siellä on uima-allas. Minä en muista, että oliko se on ehkä 6-7 metriä pitkä ja 2-3 metriä syvä, että mullehan nyt heti kalastajana tuli mieleen, että mitä minä sillä uita. Että siinähän pystyy tekemään aika hyviä viehen videoita, saa aika hyvin näkymään, kun V-allekin laittaa se kamera, niin kyllä tulee hyvää pätkää, että mitenkä se uipii mikäkin aina. Mutta semmonen sillä on ja katsellaan sitten, että runnin lordista tulee kiuruveen lordi. Ja pitäähän lordilla olla uima-allas, ei nyt herra jumala. Totta kai se pitää omaa spa-osasta olla, saunasta uimaan ja näin poispäin. Että tuotaan semmoista. Mutta sitten, mullehan tosiaan minun piti siitäkin sanoa, niin huhtikuussa tullaan varmasti se uusi venekki. Ja tuohan minun entinen vene myytämässä, että minun entinen venehän on vajio. Se on 4 metriä pitkä, että ei se sisätilahan, ei nyt itse asiassa sitten ole. Eihän se ole 4 metriä se tila, missä liikuttaa siinä, mutta 4 metriä päädystä päättyy ja 1,60-1,65 leveä. Mutta kyllä silläkin ihan hyvin. Se on ruotsalaisvalmistajan alumiinivene. 20 hepaan merkurilla. 2 tahti, no. Vanha merkuri, että kyllä sillä pärii. Mutta tähän uuteen veneeseen, niin mulle tullut puolet pieni, paljon pienempi kone. Että minä olen niinku todennut se, että nyt kun minä 20 heppaa siellä on tuossa pari, niin ei sillä en minä tarvii niin isoa konetta, että ei sillä niinku näillä järvillä ei ole mitään merkitystä, minkä kokoinen se kone on. Oikeastaan sitä on vaan haettu. Tässä mä jikkaan sen uusista hommista, niin isosta koneesta on vaan haettu. Että ja uusi konehan tietenkin on 4 tahti, mikä tullut nyt. Eikä tule paskoikka syömään bensua, mutta se vene on sitten isompi. Isompi, että se on 4,3 metriä. Ja leveyttä sillä on 1,8. Eli se on aika leveä. Aika leveä kapistus. Että siinä on tillo sitten. Tillo heilua. Ja se on jenkkiläinen. Sen voi sanoa, että se on jenkkiläinen alumiinivene. Eli se tullaan jenkestä tänne ja huhtikuussa se varmaan sitten saadaan käyttöön ja kyllähän ne huhtikuun alussa varmaan tuossa lumeet rupeaa niin sulaamaan ja jää ja vesi tulee. Mutta se on semmonen suunnilleen niin 6000 euron venepaketti on se. Se on pikkusen, en tiedä. Suomessa alumiinivene, jos se rupeaa siinä levet, jos sillä rupeaa se 1,8-1,9 olemaan ja noin niin 4,5 metriä lähemmäs pitkä, niin ne hinnat kyllä saattaa siinä 800 tonnissakin pyöriä hinnat. Hinnat, että mutta katsotaan sitten niitä venehommia, kun on ajankohtaista. Mutta kaikkea on nyt tässä keväällä tulossa ohjelmata ja sitä ja tätä.
Ja sitten on tosiaan VK-store on siellä K-Expo-messulla maaliskuussa. Minä vasta tarkastan, mitkä sinne on ne päivät nyt. Sinne tullut kanssa. Minä messujen aikana sitten laittelen kaiken näköistä. Verkkokaupassakin on varmaan vaikka minkälaista tarjosta. Minä en ole itse sillä K-Expolla mukana, mutta pojat on. Pojat on. Jussia. Sitten nämä vaikka kyseä taittaa itse asiassa olla kolmekin Jussia. Ja, tuota niin. Katsottapa se vielä se K-Expo. Ne tarkat pää. Eli sehän on siellä Helsingissä samassa paikassa, missä on venemessu. Mikäs messukeskuksessa. 15-17.3. Olet siellä K-Expolla sitten. Ja minä rupean siellä sitten informoimaan lähempänä ja messuja aikaa, mitä kaikkea siellä sitten löytyy. Löytyy. Ainakin perhokalastusta siellä on aika kattavasti mukana ja tämmöistä. Ja jikiä tietenkin havenkalastusta. Kaikkea mahdollista lajista laetta. Uutuuksia. Vähän tullut sitten, niistäkin tullut tuossa vähän lähempänä, että tullut vähän uutuuksia nyt, mitä jikipuoleltakin uutuuksia, mitä tullut tälle kahvelle. Näin poispäin. Ja kevät on kiireistä aikaa. Tässä on venettä ja mökinvaihtoja, mitä kaikkea tässä on. Ja tosiaan se minun entinen vene, että jos joku haluaa ostaa, mutta alle 2000 ei lähde, kun sen voi sanoa, kun sitä aina kysellä hinta, niin alle 2000 euron ei irtoa. Ei irtoa. Ja sen voittaa mennä soutuvenneen. Mulla on joku, että 1000 eurolla, niin minusta voit siellä soutuvenneen käydä ostamassa semmoisella. Soutuvennet maksaa jo 2 tonnia. Tässä on alumiinivene. Alumiini. Koska minä olen itsekin sitä maksanut yli 2 tonnin reippaasti, niin en minä sitä tonnilla myy. Sori vaan. Mutta minä luulen, että minä saan tuota jonkun nettivennen kautta tai tuommoisen kautta parhaiten sen myytyä, että yleensä näitä kautta tullut vain niitä tyhjän puhujia, että vähän niin kuin auto-ostus ja renkaan potkijoita, että sen tietää jo siitä, kun ensimmäinen kysymys on, kun ne, että paljonko se kuluukko. Sen tietää jo siitä, joka nyt kalastusvenettä vittu ostaa, niin se ei nyt kysynyt ensimmäisenä, paljonko se vene kuluukko. Se on aivan vitun samaa, paljonko se kulkee. Aivan vitun samaa, kun kalalle menee, paljonko se vene kulkee. Vaikka etanan vauhtia, niin sinne aikaa on mennä kalaan. Mitä vitun väliä sillä on, paljonko se kulkee. Näillä vitun pikkujärvillä, saatana, niin ei mitään väliä. Sitten tietenkin ne isot konnet ja tuommoiset on, jos merellä ollaan. Niin merikalastossa tuommoiset, että kun sillä ne aallot saattaa olla 2-3 metrisiä, niin sitten niillä voi olla merkitystä konnen koolla. Mutta tämmöisessä vitun pikku lätäkössä, niin ei mitään vitun väliä. Ja ehkä siinä. Huomenna tuossa pilikille ja pilikkihommia. Näin se vaan elämä jatkuu. Päivä kerran. No, eipä mulla oikeastaan tässä tämän kummasempi, niin meillä on vähän tietopakettia tulevasta. Ja muistakaa sitten sekin, että 50 000 tilaajaa kun tullaan täytteen, niin jos tullaan täytteen, ennen kuin se Merikarvion jokipäivä on, niin minä tiedän Aatosta sitten live-lähetyksen, niillä on 2-2 kanssa, kun minä ajan sinne Merikarvialle. Niillä on luota Lempälästä Merikarvi, niin sinä ja sinä välinä minä pidän live-lähetyksen päällä. Mutta ei mitään. Palataan asiaan ja näihin kuvia tulee.